maahanmuuttajan urheilun kautta. Odotellaan vielä ihan hetki, että päästään tuonne Facebook-liveen, niin sitten lähdetään menemään. Mutta tosi kiva, että olette löytäneet paikalle ja toivottavasti viihdytte täällä meidän seurassa tämän webinaarin ajan. Ihan kohta sieltä pitäisi päästä. Tarkistan vielä, että se on siellä. Joo, kyllä on. Okei, eli me ollaan nyt livessä sitten samalla. Eli tosiaan Out for In on siis Monaliikun koordinoima projekti, jossa on mukana 6 muuta kumppania, ja se tarkoittaa siis Outdoor for Inclusionia, tämä projekti. Se päätavoitteena on edistää pakolais- ja maahanmuuttajataustaisten naisten sosiaalista osallisuutta nimenomaan ulkoilussa. Esimerkiksi patikoinnissa, luontomatkailussa tai paikallisyhteisöjen toiminnassa. Kun näitä kokemuksia edistetään, niin sillä samalla pyritään murtamaan niitä ulkoiluun liittyviä haasteita ja ennakkoluuloja sekä sitten luomaan semmoista kaksisuuntaista kokemusten vaihtoa niiden osallistujien sekä sitten paikallisyhteisöjen välillä. Ja tämä hankkeen tässä yhdessä keskiössä on tämä työkalupakki, joka on siis suunnattu nimenomaan suoraan pakolais- ja maahanmuuttajataustaisten naisten kanssa työskenteleville aikuiskouluttajille. Ja tämä työkalupakko varmistaa sen, että he saavat sitten tarvittavat työkalut ja pätevyyden ja tarpeeksi tietoa sitten, että he voivat suunnitella semmoista omaa toimintaa ja koulutusmenetelmiä, että millä he saavat osallistettua tätä kohderyhmää osaksi tällaista ulkoliikuntaa. Tosiaan tämä tavoite, tai siis tämän projektin tavoite ei pelkästään avaa ovia ulkoiluun, vaan se myös lisää niitä elintärkeitä taitoja, kuten digitaalista lukutaitoa, vihreitä taitoja ja sitten integraatiovalmiuksia. Mutta tästä pitemmittä puheitta, eiköhän me lähdetä tästä ensimmäisen puhujan luokse, joka on siis Julia Laakso, ja hän tulee esittelemään meille tätä työkalupakkia. Ole hyvä, Julia. Joo, oikein hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimi on tosiaan Julia Laakso ja olen Monaliikulla töissä projektikoordinaattorina ja ollut myös mukana tekemässä tätä työkalupakkia yhteistyössä muiden partnereiden kanssa. Ja vähän lisää tuosta projektin päätavoitteesta. Tosiaan päätavoitteena on edistää maahanmuuttaja- ja pakolaisnaisten tasa-arvoa ja osallisuutta sekä vähentää niitä esteitä, joita nämä naiset kohtaa mahdollisesti, kun he haluavat ulkoilla tai tehdä muita luontoaktiviteetteja. Ja yleensä myös tämä ryhmä, tämä pakolais- ja maahanmuuttajanaiset on ollut aliedustettuina tämän tyyppisestä toiminnasta. Ja sitten muita tavoitteita meillä on parantaa ohjaajien ja muun aikuiskoulutushenkilöstön valmiuksia, muun muassa tällä työkalupakilla ja erityiskoulutuksella aiheesta, että miten ulkoilukokemukset voivat edistää pakolais- ja maahanmuuttajanaisten sosiaalista integroitumista ja voimaantumista. Sekä toisena alatavoitteena on sitten edistää kohderyhmän taitojen, kuten kielitaidon ja digitaalisten taitojen sekä sitten ympäristötaitojen hankkimista tämmöisten vähän epävirallisempien opetusmenetelmien kautta. Ja sitten kolmantena on edistää maahanmuuttaja- ja pakolaisnaisten koulutus- ja ulkoilutoiminnan saavutettavuutta. Sitten meillä on tässä, emme tee yksin työtä, vaan meillä on tässä partnereita mukana, jotka on erikoistunut muun muassa nuoriso- ja aikuiskasvatukseen sekä sitten ulkoilu- ja liikuntaaktiviteetteihin. Ja sitten siellä on muita maahanmuuttajien tukipalveluja. Ja sitten
itse tämän hankkeen kohderyhmät, joille me tätä työtä tehdään, niin on, kuten sanottua, niin pakolais- ja maahanmuuttajanaiset, eli aikuiset naiset, joilla on maahanmuuttajatausta tai joku pitkäaikainen maahanmuuttohistoria tai ovat ihan hiljattain saapuneet maahan, sekä sitten turvapaikanhakijat ja pakolaiset, joilla on vaikeuksia yhteiskuntaan integroitumisessa. Sitten, sitten meillä on ohjaajat sekä maahanmuuttajien koulutuksen ja osallisuuden parissa työskentelevät sekä sitten ulkoilmaopetuksen parissa työskentelevät ohjaajat. Ja sitten kolmantena meillä on paikalliset sidosryhmät, eli julkisyhteisöt ja urheilu- ja kulttuurijärjestöt sekä sitten tämmöiset paikalliset tahot, jotka vastaa luonnonperinnön säilymisestä, sekä sitten oppilaitokset. Ja projektin tuloksia yksi on tämä työkalupakki, jota katsotaan ihan pian. Ja tämä on ohjaajille, jotka haluaa kehittää taitoja maahanmuuttaja- ja pakolaisnaisten kotouttamisessa ja ulkoilmaopetuksessa. Sitten meillä on tulossa myöhemmin opas, joka on kohderyhmän tuottama. Ja se keskittyy paikalliseen luonnonperintöön pilottitoimien avulla, jossa testataan sitten tätä Out for In-menetelmää. Eli tarkoitus on edistää tämän kohderyhmän taitoja, mitä tulee luontoaktiviteetteihin. Ja sitten kolmantena meillä on tuloksina maahanmuuttaja- ja pakolaisnaisia osallistavien ulkoilutapahtumien suunnittelu ja toteutus. Eli tehdään toimintasuositukset niihin. Ja sitten miten tätä Out for In-työkalua käytetään, niin tämä on siis opas, löytyy internetistä, saatte linkin siihen tämän webinaarin päätteeksi. Niin tämä on työkalu, joka on tarkoitettu niin ulkoiluohjaajille kuin maahanmuuttajien kanssa työskenteleville. Eli varmasti sieltä kaikki löytää jotakin. Ja koostuu 8 moduulista, joista jokainen sisältää jonkinlaisen teoriaosuuden. Ja nämä moduulit on rakentunut sen mukaan, mitä tässä hankkeessa teetettiin myös tämmöinen tutkimus, jossa nuoriso- ja liikunta- ja ulkoiluohjaajat, kaiken tyyppiset ohjaajat ja muut tahot, jotka työskentelee näiden kohderyhmien parissa, pääsi kertomaan kyselyssä, että mitä on heidän osaamisvajeet tai missä he mahdollisesti tarvitsisivat lisäkoulutusta. Niin niiden pohjalta rakennettiin moduulit ja sitten siellä on käytännön aktiviteetteja, jotka on luotu ryhmähengen ja luottamuksen ja kulttuurisen ymmärryksen kehittämiseen. Ja ne on selostettu siellä mahdollisimman selkeästi vaiheittain. Ja sitten siellä on jokaisen moduulin lopussa vielä avoimia koulutusmateriaaleja, jotka on muita oppaan ulkopuolisia materiaaleja, joita voi sitten käyttää lisäresurssina. Eli jos et jostakin asiasta tiedä, niin sitten voit vielä perehtyä siihen vähän lisää sen teoriaosuuden lisäksi. Ja sitten on vielä liitteitä, joissa on erilaisia lisämateriaaleja ja oppaita. No siinä on koottu vielä moduulit, jotka tosiaan perustuu tähän tehtyyn tarvekartoitukseen. Siellä on semmoisia aiheita, jotka liittyy yleisesti tämmöiseen ihmisten kanssa toimimiseen, mutta sitten on myös niin kuin ulkoiluun suunniteltuja moduuleja erikseen ja sitten on vielä justiinsa maahanmuuttajien parissa työskentelyyn tai monikulttuurisessa ympäristössä työskentelyyn tehtyjä kokonaisuuksia. Sitten me varmaan voitaisiin
katsoa tuota opasta heti kun se sieltä päälle saadaan. Yes. Tältä tämä näyttää. Siinä on etusivu. Voidaan mennä eteenpäin. Ja tässä näkyy, jos toivottavasti näkyy hyvin, mutta näkyy sisällysluettelo. Eli siellä on tosiaan 8 moduulia, 12 erilaista aktiviteettia. Ja 12 erilaista aktiviteettia. Sitten on vähän lisää tuosta tutkimuksesta, mikä on tehty tässä tämän hankkeen mukana, että mitä sieltä löytyi niitä ja sitten, että miten me ollaan niihin tarpeisiin vastattu. Ja voidaan mennä tästä selailla mä voin mennä. Siitä on vielä. Sitten täällä on vielä erikseen ohjeet työkalupakin räätälöintiin, eli koska jotta voidaan tarpeeksi hyvin vastata juuri sen mahdollisesti sinun ryhmän tarpeisiin, jota ehkä sinä ohjaat tai jolle sinä suunnittelet aktiviteetteja, niin täällä on myös ohjeet räätälöintiin. Eli tämä on pyritty tekemään myös mahdollisimman joustavaksi, jotta se sopii mahdollisimman monelle ja mahdollisimman erilaisille ryhmille. Sitten vielä jos mennään eteenpäin, niin tässä on tosiaan teoriaosuutta, että jos et tiedä vaikka viestinnästä tässä kohtaa, niin sitten voit perehtyä lyhyesti viestinnän teorioihin ja siten, että kuinka voit kehittää itseäsi viestijänä. Ja sitten meillä on täällä vielä nämä aktiviteetit. Tässä on esimerkki aktiviteeteista, eli siellä on hyvin tarkasti selostettu, että mikä on tavoite, mikä on kunkin aktiviteetin tavoite ja sitten, että mitä se vaatii, eli millaista aluetta. Nämä on siis kaikki suunniteltu siihen, että nämä voidaan ulkoilmassa tehdä. Eli siinä on myös, että minkälainen alue voisi olla ideaali juuri tämän aktiviteetin toteuttamiseen. Sekä sitten siinä on myös, jos tarvitset jotain materiaaleja valmisteltavaksi ja suositus osallistujamäärästä, mikä on hyvin monessa aktiviteetissa myös mukautettavissa, sekä sitten arvioitu kesto, että kuinka kauan menee valmisteluun ja sitten toteutukseen. Ja sitten siellä on huomioon otettavia asioita, jotka voi olla joko kulttuurillisia tai sit voi olla jotakin muita niin kuin siihen toteutettavaan alueeseen liittyviä. Ja sitten siellä on vaiheelta selostettu, että kuinka tätä aktiviteettia kannattaa lähteä toteuttamaan. Ja tosiaan näin on menetelty kaikissa aktiviteeteissa. Ja sitten siellä on jokaisen moduulin lopussa on nämä avoimet koulutusmateriaalit, eli joihin voi sitten perehtyä, jos on oikein tiedonjanoinen ja haluaa oppia aiheesta lisää.
Ja sinne on tosiaan myös merkattu, että minkälainen resurssi on kyseessä tai materiaali ja sitten millä kielellä se löytyy. Ja sitten siellä on vielä linkki. Nyt me voidaan varmaan mennä kysymysosioon. Jos jollakin on jotain kysyttävää, niin onko siellä chatissa kysymyksiä tai jossakin. Haluaako joku avata mikrofoniaan? Voidaan odotella. Kuuluuko Miika? Kuuluu. Joo, mä höpöttelin äsken ja mulla oli 15. Joo, tosiaan Miika, että Suomella aloitetaan kohta muutenkin äänessä, mutta täytyy sanoa, että tosi hienoa, että tällainen työkalu on tehty. Tulee varmasti meillä käyttöön ja jakoon myöskin. Ja me ollaan pyritty aktivoimaan meidän jäsenyhdistyksiä toteuttamaan monikulttuurista ja maahanmuuttajille suunnattua toimintaa, mutta tämähän on juuri sellainen työkalu, mitä on tarvittu, ja huomaan, että on yhtäläisyyksiä saavutettavuudessa ja viestintä ja tämmöisissä niin kuin teidän moduuleissa siltä osin, että mitä me ollaan kehitetty meidän soveltavaan ulkoiluun, niin on kyllä yhtäläisyyksiä ja kohta päästään niihin pureutumaan, mutta joo, tosiaan oliko niin, että tämä jaetaan sitten jälkeen, niin saadaan meillekin sitten jako? Kyllä, tämä tulee avoimeksi meidän nettisivuille sekä sitten hankkeen nettisivuille, että voi sieltä, ja toki laitamme kaikille rekisteröityneille osallistujille linkin sitten jälkikäteen. Jees, mahtava juttu. Onko siellä muita kysymyksiä? Sieltä kysyttiin, että miten eroaa muista saatavilla olevista resursseista. Miikakin voi varmaan ehkä omalta osin vahvistaa, mutta meidän tiedossa ei ole ainakaan, että olisi tämmöistä opasta tehty nimenomaan maahanmuuttajia ajatellen suomen kielellä. Mutta voihan niitä olla, mutta meidän tiedossa ei ole. Mä en tiedä, osaako Miika sanoa tähän jotain? No sen verran voin sanoa, että itselle ei ole tullut tällaista vastaan. Toki joitain materiaaleja on, mutta tällainen, missä on koottu selkeästi moduuleiksi ja mietitty myös ulkoilun kannalta, koska siis ulkoilukulttuurin tai ulkoilun edistäminen vähemmistöille on ollut vähän niin kuin uudempi juttu, ja siihen löytyy yleisesti ottaen muutenkin paljon vähemmän materiaalia, vaikka ulkoiluhan on tosi niin kuin olennainen osa ehkä suomalaistakin kulttuuria tai pohjoismais yleisestikin, niin ulkoilu on sellainen myös niin kuin ajanviettotapa ja se on hyvin perinteikästä toimintaa, ja se on vähän hassu, että miksi se tulee niin paljon enemmän jäljessä esimerkiksi tämmöisten niin kuin urheilu- ja urheilulaji- tai liikuntalajien takana sitten. En tiedä, sitä en osaa sanoa, mutta siis Suomessakin suurin osa liikunnasta toteutetaan ulkoilemalla. Että se on 90% päällä ihmisillä. Niin todella tärkeää, että myös ulkoilu on sitten huomioitu siellä. Kyllä, eli näillä tiedoilla voidaan sanoa, että tämä on aika ainutlaatuinen työkalupakki, koska tällaista ei ole. Onko muita kysymyksiä? Meillä on tässä aikaa oikein hyvin. Jos ei,
niin me voidaan mennä ohjelmassa eteenpäin. Ja Margaret, tuletko takaisin? Eli tosiaan suurkiitos Julialle tästä. Saitte vähän katsausta siitä, minkälainen tämä työkalupakki on. Ja kuten sanottu, niin siihen tullaan lähettämään täällä sitten linkki, joka voitte toivottavasti ottaa sitten heti käyttöön ja saatte siitä kaiken mahdollisen hyödyn irti. Meillä on sitten seuraavassa liikutaan eteenpäin. Eli täällä on tulossa Miika Honkanen, joka tässä jo vähän vastailikin tässä kysymyksiin. Suomen ladulta, niin hän on täällä seuraavaksi puheenvuorossa kertomassa ulkoilusta ja hyvinvoinnista. Niin Miika, siellä kaikki kunnossa valmiina? Kyllä, täällä ollaan. Hyvä. Niin lava on sun. Joo, kiitoksia. Ja Mar, we can go to next the slide where is called Suomen latu. Joo, eli terve kaikille. Mun nimi on tosiaan Miika Honkanen ja toimin Suomen ladussa asiantuntijana. Vedän tällaista kaikille avoin ulkoiluhanketta. Tämä on pari vuotta pyörinyt tai 1,5 vuotta pyörinyt nyt toiminnassa ja Mona Liiku on meidän ohjausryhmässä ollut koko ajan. Kiitos siitä ja on ollut tosi kiva tehdä yhdessä töitä näiden meidän yhteisien intressien puolesta. Ja tämä kaikille avoin ulkoiluhanke juontaa sitten juuret myös tuonne Yhteispolut-hankkeeseen ja nämä 2 hanketta on toteutettu yhteistyöllä Suomen Paralympiakomitean kanssa, eli tiiviisti tehdään Paralympiakomitean kanssa yhteistyötä. Mutta mennään lyhyesti näitä, mitä Suomen ladussa tehdään ja otetaan kysymyksiä sitten. En mene hankkeeseen niin syvälle tänään, vaan menen enemmänkin tähän, että mitä me Suomen ladussa tehdään ja minkälaisia työkaluja meillä sitten on yhdenvertaisen ulkoilun edistämiseksi. Ja yleisesti ottaen Suomen ladusta mainitsen tässä hieman, niin se tulee tutummaksi. Suomen latu on valtakunnallinen liikuntajärjestö ja useimmiten meidät kyllä tunnistetaan nimeltä, mutta ei välttämättä tiedetä, että mitä me tehdään. Ja ensimmäisenä tulee aina tietenkin mieleen hiihto, mutta hiihto on toki meidän yksi päälajimme, mutta se on vain yksi, eli me ollaan ulkoilujärjestö ja meidän visiona onkin, että kaikki löytäisivät mielekkään tavan ulkoilla ja nauttia luonnosta. Se on se, mitä me pyritään edistämään ja meillä on erilaisia lajeja, palaan niihin kohta myöhemmin, mutta meillä on ihan erilaista toimintaa, on se sitten tämmöistä niin kuin kunnon hikiliikuntaa, hiihtämistä tai retkeilyä erämaassa, tai sitten se on ihan lähiliikuntaa ja lintujen katselemista ja oleskelua. Eli sellaista hyvinvointityyppistä enemmän. Eli meillä on hyvinvointia luonnosta toimintaa myös paljon. Eli pelkästään se, että menet lähimetsään tai puistoon kävelylle työpäivän jälkeen tai tauota työpäivän, niin sekin edistää hyvinvointia ja syke laskee. Suosittelemme. Ja meidän missio on edistää vastuullista ja ympäristöystävällistä ulkoilua ympäri vuoden. Ja meillä onkin toimintaa ja kampanjatapahtumia käytännössä niin kuin kaikille vuoden ajoille. Yes, we can go to next slide, Mark. Thanks. Eli mennään sitten myös siihen, että Suomen latu pähkinänkuoressa. Ja me ollaankin suhteellisen kookas jäsenmäärältään, eli meillä on pyöreästi 90 000 jäsentä, eli henkilöä. Ja se on vaihdellut tuossa 90 000 ympärillä vuosittain. Ja tuossa korona-aikaan esimerkiksi, niin kun kaikki ihmiset ulkoilivat, niin niitä oli kyllä
jo pitkälle yli 90 000, mutta nyt se on vähän tasoittunut. Ja yleisesti meidän toiminnasta niin meidän jäsenyys maksaa noin 20-50 € vuodessa vuositasolla. Ja se vähän riippuu sitten siitä, että missä jäsenyhdistyksessä olet jäsenenä. Eli sä voit kuulua vaikka retkiluistelijoihin, joka on valtakunnallinen jäsenyhdistys meillä, mutta sitten taas henkilökohtaisesti minä kuulun Vantaan latuun ja polkuun, eli on täältä Vantaalta kotoisin, niin se maksaa 37 € vuosi. Ja pääosin toiminta on siis maksutonta, eli Suomen ladulla tai Vantaan ladulla ja polullakin on viikoittaisia keppijumppia, on ulkoilua, on sauvakävelyä, on kuukausittaisia tapahtumia, tällaisia niin kuin kuukausittaisia perheiden iltapalaretkiä tuonne Bisan majalle. Ja on tämmöistä niin kuin aivan maksutonta toimintaa, eli tavallaan me ollaan niin kuin, tai tuotetaan hyvin edullista toimintaa, ja sitten toki on myös perhejäsenyyksiä, eli itse asiassa nyt täytyy myöntää, että mä en ole päivittänyt mun jäsenyyttä henkilökohtaisesti, eli kun mulla on perhettä nykyään, niin mä voisin vaihtaa perhejäsenyyteen, ja mun perhe saa sitten ne kaikki jäsenyyden edut, eli esimerkiksi Kiilopäälle, mihin palaan myöhemmin, mutta Kiilopää on tämmöinen ulkoilukeskus tuolla Lapissa, niin sinne pääsee jäsenhinnoilla ja saa eri kaupoista, retkikaupoista, tämmöisestä Scandinavian Outdoor-myymälästä esimerkiksi saa alennusta, ja tämmöisiä erilaisia hyötyjä on siinä sitten. Ja sitten, koska laitoin tuohon myös sukupuolijakauman, koska ollaan Monaliikulle puhumassa, ja mun mielestä tämä on tämmöinen kiva asia meidän päästä. Eli meillä suurin osa on siis naisia jäseninä, ja se on meillä tutkitusti 56%, ja 44% on sitten miehiä, tälleen binäärisesti jaoteltuna. Ja siltäkin osin niin mä tulevaisuudessa toivon, että Monaliiku ja Suomella toki saa vielä enemmän näitä meidän toimijoita aktivoitua, ja meilläkin olisi paljon varmastikin toimijoita, jotka kiinnostuvat myös toteuttamaan maahanmuuttajanaisille ja pakolaisnaisille toimintaa, ulkoilua ja erilaista toimintaa, ja saataisiin kohtautettua toimijat. Ja näitä meidän jäsenyhdistyksiä tosiaan vielä mainitsen näistä, näitä on yli 170, eli esimerkiksi Helsingin latu on Suomen suurin urheiluseura, ja tuohon Helsingin latuun kuuluu 8000 jäsentä, eli on aika isosta toiminnasta kyse, ja tekee paljon erilaista viikoittaista ja kuukausittaista toimintaa ja kampanjoita. Mutta sitten sen lisäksi meillä on pienellä paikkakunnalla ihan semmoisia pieniä, missä on vaikka 100 jäsentä, eli hyvin, hyvin laaja kirjo erilaista toimintaa ja erilaisin taustoin. Ja mennään sitten vielä noihin lajeihin, niin meillä on ihan tommosia niin kuin varmastikin tuttuja lajeja, on hiihtoa, on maastopyöräilyä, mutta sitten esimerkiksi retkeily on ihan niin kuin ykköslajeja meillä. Meillä on kesäkuun alussa vuosittain kampanjatapahtuma Retkelle päivät, ja silloin ympäri Suomea järjestetään retkitapahtumia, ja se on semmoinen niin kuin päiväretki, puistoretki, matalan kynnyksen tapahtuma. Ja sitten tämän kuun lopussa on sitten Nuku yö ulkona -kampanja viimeisenä lauantaina, joka on sitten semmoinen luonnossa tai ulkona yöpymiseen kannustava tapahtuma, ja meillä onkin iso metsähotelli tulossa tuonne Vantaan Kuusijärvelle. 400 yöpyjää yöpyy ilmaiseksi. Ja sitten toki meillä on maastopyöräily, on talviuintia, on hiihtoa, sitten
retkiluistelua, että on monenmoista ja sitten on tämmöisiä hyvinvointivaikutuksiin keskittyvää toimintaa, eli tämmöisiä niin kuin metsämielitoimintaa, että mennään hakemaan hyvinvointivaikutuksia metsästä ja tutustutaan metsän niin kuin, siihen erilaisiin asioihin, mitä se tuo ihmiselle ja edistetään niin kuin ihmisen ja luonnon yhteyttä. Kun me kaupungistutaan koko ajan lisää ja lisää, niin pysyy se yhteys sinne luontoon. Ja meillä on ihan pienestä lapsesta toimintaa tai pienelle lapsille suunnattua toimintaa ja on muumien retkeilykouluja ja muumien hiihtokouluja ja sitten on toki myös sauvakävelyä vähän vanhemmalle väestölle ja meidän keski-ikä on semmoinen vähän yli 50 vuotta. Ja sitten tänäänkin meillä arvotaan täällä ne lahjakortit, niin niitä voi käyttää sitten Paloheinässä Helsingissä. Sieltä saa vuokrattua erilaisia ulkoiluvälineitä, mutta sitten saa myös osallistuttua kursseille tai otettua tällaista ohjausta. Ja sitten meillä on Lapissa Kiilopää. Se on semmoinen tunturimaisemissa oleva paikka, mistä saa sitten täyshoidolla ostettua majoituksia ja sitten nauttia Lapin taijasta ja saunottua savusaunassa. Yes, we can go to next slide, Joo, eli saavutettavuus ulkoilussa. Eli nyt mennään sitten näihin työkaluihin ja tähän tematiikkaan sitten enemmän ja äskenkin jo työkalun puolesta puhuttiin siitä, että edistetään saavutettavuutta. No se on sama tässä mun työssä, eli kun minä kehitän pääosin soveltavaa ulkoilua, toki monikulttuurisuus kuuluu myös siihen ja järjestetään tapahtumia myös maahanmuuttajataustaisille, erityisesti retkilepäivillä on ollut vuosittain sellaisia tapahtumia ja sitten toki metsähotelleissa ja niin edelleen. Niin saavutettavuus on se, mitä me pyritään edistämään ja saavutettavuudella nykytiedon valossa tarkoitetaan kaikkea, mikä vaikuttaa henkilön osallistumiseen kyseiseen toimintaan. Eli ennen puhuttiin saavutettavuudesta, tai sanotaan ei siitä ole kovin kauan, ehkä pari vuotta, niin silloin itsekin puhui vielä, että no saavutettavuus ja on sitten esteettömyys, ja saavutettavuudella tarjottiin enemmän semmoista tiedollista tai tietoteknistä, eli mä oon itse asiassa, mainitakseni mä oon näkövammainen henkilö, mä käytän ruudunlukijaa tietokoneella, niin se, että miten vaikka joku verkkosivu toimii, niin silloin puhuttiin saavutettavuudesta, mutta nyt puhutaan sitten siinä tapauksessa digitaalisesta saavutettavuudesta tai tiedollisesta saavutettavuudesta. Ja me pyritään sitten meidän jäsenyhdistyksiä kouluttamaan, tekemään saavutettavampia tapahtumia sen saavutettavuuden alle sijoittuu kaikki esteettömyys, sukupuoli, sosiaalinen luokka, kieli, ymmärtäminen, logistinen sijainti, että onko se, pitääkö sulla olla oma auto, että sä pääset tapahtumaan vai pääseekö julkisilla, onko taitotaso ilmaistu, onko toivotettu tervetulleeksi kaikki vai suunnattu viestintä silleen, että vain niin sanotusti harrastajat ymmärtää, onko se vaikka mainos jäsennelty tekstinä hyvin, että se on ymmärrettävää ja siitä voi poimia myös kuvana, että mistä siinä on kyse. Eli siitä puhutaan, kun puhutaan saavutettavuudesta. Ja sitten minä ja mun kollegalla on vähän niin kuin hierarkisoitu myös saavutettavuutta, että kun saavutettavuutta kuvataan nykyään näissä meidän piireissä jollain tapaa silleen, että on niin kuin sellainen kehä ja kaikki on, sanotaan niin kuin, ne ei ole hierarkisoitu, eli ne on vähän niin kuin samanarvoisia. Ne toki on tietyllä tavalla, kaikki asiat voi vaikuttaa ihmiseen sillä tavalla, että hän ei halua osallistua johonkin toimintaan. Niin me ollaan taas pyritty meidän jäsenyhdistyksiä, jotka toimii siis vapaaehtoisena, niin vähän sitten myös hierarkisoimaan,
että me itsekin ymmärretään, että mistä lähdetään niin kuin aina liikenteeseen. Meillä se lähtee niin kuin viestinnästä. Viestintä on se tärkein, että sä et voi osallistua tapahtumaan, jos sä et ymmärrä markkinointia. Että no esimerkiksi vaikka nyt maahanmuuttajataustaisilla, niin jos kaikki on pelkästään suomeksi ja monimutkaisesti kirjoitettu slangilla, jollain vähän niin kuin vaikka sen alan omilla termeillä, että kukaan ei ymmärrä, niin mitä sä voit ikinä osallistua sinne, niin se pitää viestiä eka ymmärrettävästi. Ja sitten, no siinä on se viestinnän saavutettavuus, niin siitä kun lähdetään myös, tai itse asiassa viestinnän saavutettavuudella tarkoittaa vielä sitä, että ruudunlukijalla näkövammainen voi lukea sen, siinä on kontrastia, että sä näet sen ja siinä on ehkä jotain kuvaa, niin se auttaa myös ymmärtämään. Eli tämän tyyppistä asioista puhutaan. Ja sitten toki se ymmärrettävyys. Ja sitten viestinnässä myös tuo moninaisuus, eli me nykyään myös tehdään töitä Suomella ollut sen takia, että saataisiin erilaisia ihmisiä. Esimerkiksi kuvaan, että jos mainostat kaikille avointa matalakynnyksen tapahtumaa ja siinä on joku maastopyöräilijä niin kuin tosi ammattimaisissa varusteissa ja on lasit ja kypärät ja pyörät viimeisen päälle, niin se ei välttämättä houkuta sua tulla siihen tapahtumaan, koska sä et näe siitä itseäsi. Ja samaan voisin kuvitella, että se on niin kuin, kun pyritään edistämään maahanmuuttajataustaisten liikuntaa, niin jos et sä samaistu siihen henkilöön, niin se ei kannusta tulemaan tapahtumaan. Yes. Ja sitten vielä niin kuin mainitsin, niin tapahtuman saavutettavuus, eli jos sä järjestät tapahtuman tosi vaikeasti kulkuisessa paikassa, mihin pitää mennä tyyliin maastoautolla ja paikka pitää tietää ja ei ole viitoitettu, niin sinne on vaikea tulla, osallistua. Ja sitten lopuksi tietenkin esteettömyys itse siellä tapahtumassa ja sitten se, että onko siellä mahdollisuutta saada pientä avustamista, onko siellä ohjaajia, tunnistatko ohjaajan. Ja sitten tämän kaiken voi sitten kertoa viestinnässä. Ja sitten niin kuin kaikki lähtee tuosta viestinnästä, niin tapahtuman ei tarvitse olla esteetön, vaan lähdetään siitä, että kerrot kuinka esteetön se on. Koska esteettömyystarpeet ovat hyvin moninaiset. Joo. Ja tämä kaikki mahdollistaa sen, että ihmiset kohtaa toisia. Mutta we can go to the next slide. Yes. Ja mennään sitten seuraavaksi tuohon työkaluihin, mitä me ollaan kehitetty, tämmöisiä vähän niin kuin tämmöisiä järjestelmiä, jos voisi sanoa, niin meillä on tämmöinen, ensimmäisenä meillä on se, että miten me jäsennellään tätä soveltavaa ulkoilua, niin meillä on tämmöinen ulkoilun kolminaisuus, ja siinä puhutaan kohtaamisesta, kokeilevasta kulttuurista ja lajin toiminnan mukaisesta soveltamisesta. Eli lähdetään siitä, niin kuin se pohja meillä on se, että saataisiin ihmiset kohtaamaan, sitten että ne kokeilisi yhdessä, eli soveltavaa liikuntaa harvemmin osataan tehdä ekalla kerralla oikein, koska sä joudut ehkä seuraavalla kerralla ottaa joku erilaisen välineen tai sä yksinkertaisesti huomaat, että ei tätä tälleen voi tehdä, että kokeillaan seuraavalla kerralla uudestaan. Ja sitten se, että se tehdään sen ohjaajan tai toiminnan toteuttajan kanssa yhdessä. Eli se kohtaamisen kautta tulee niitä kokeiluja ja sitten se kulttuuri pysyy kokeilevana, että ei luovuteta ekalla kerralla. Ja sitten se, että se olisi sen lajin mukaista, eli joskus soveltavassa ulkoilussa tai soveltavassa liikunnassa tai soveltavassa toiminnassa, niin heitetään hanskat tiskiin ja sitten todetaan, että ei tämä onnistu ja sitten tehdään ihan jotain muuta. Ja antaisin vaikka esimerkin, että maastopyöräilyseura tai yhdistys saa ryhmään näkövammaisen ja
sitten ryhmän vetäjä totesi, että en mä osaa sulle mitään vetää, mutta sä voit kävellä tämän reitin. Eli tekisi jotain aivan muuta, mitä piti. Niin siinä tapauksessa, jos se reitti, mitä oli suunniteltu sille ryhmälle, on liian vaikea, niin sitten vaikka tutustutaan siihen pyörään, siihen välineisiin, ja sitten ajetaan vaikka parkkipaikalla pienien kivien yli. Mutta tehdään kuitenkin sitä maastopyöräilyä, eikä ruveta keräämään käpyjä tai jotain, tälleen karkeasti sanottuna. Eli sitä sillä tarkoittaa. Joo, mutta näihin löytyy lisää materiaalia meidän verkkosivuilta ja niihin pääsee noista sitten myöhemmin. Mennään eteenpäin sillä, että mennään tuohon kova muistisääntöön. Ja toi on kirjoitettu tupla V:llä sen takia, koska siinä on 2 V:tä ja ollaan tehty tämmöinen kova brändi. Ja sillä taas tarkoitetaan järjestäjän tämmöistä muistisääntöä, että mitkä asiat tulee huomioida, kun järjestät toimintaa vaikka soveltavalle ryhmälle tai kun rupeat miettimään sen kohderyhmän kautta. Ja K tarkoittaa kuormitusta, onko se kuormitus tarpeeksi kevyt, että mieluummin jättää vähän kevyemmäksi kuin liian kovaksi reitin, tai suunnittelee helpompia reittejä tai helpompia tai lyhyempiä poistumisteitä vaikka reitiltä. Ja sitten se olosuhde on toi O-kirjain, olosuhde, ja se voi miettiä sillä, että onko tälle porukalle sopiva tämä reitti vai pitääkö olla vaikka tasaisempi, tarviiko olla täysin esteetön vai riittääkö, että se on selkeä reitti, mutta ei haittaa, että jos on vähän kumpuja, onko siellä vaikka vessa ja paikka, missä, jos on vaikka perheelle toimintaa, että olisiko siellä vaipanvaihtopaikkaa tai muuta tämmöistä. Ja no sitten kova muistisana V, niin sitten sieltä tulee keskiössä, eli keskellä se on viestintä. Miten viestitään tälle kohderyhmälle, että ne ymmärtävät ja mitä tarvitsee kertoa. Pro-harrastajalle, tosi harrastajalle riittää, että ketkä tietää kaiken, niin voi sanoa, että ensi viikolla maastopyörälenkki Helsingin keskuspuistossa, niin kaikki tietää, mistä puhutaan, mutta jos on ensikertalaisille, pitää kertoa tarkasti asiat ja niin edelleen. Joo, no sitten tuo toinen V on välineet, että tarvitaanko soveltavaa välineistöä tai onko kyseisellä ryhmällä omat välineet vai onko se lajikokeilu, eli mietitään ne välineet. Ja sitten A niin kuin avustaminen. Avustamisella tarkoitetaan sitä, että tarvitaanko varautua useimmilla ohjaajilla tai avustajilla. Et esimerkiksi jos on kokeilijoita, niin se on hyvä olla pari ohjaajaa siinä, koska yksi voi puhua ja yksi voi auttaa vaikka välineiden kanssa. Tai että jos joku toimintarajoitteinen tarvitsee välillä avustamista, niin se yksi voi tukea sitten siinä silloin tälleen. Ja sitten toi tulosmuistisääntö, niin se on tämmöinen harrastajalle suunnattu, ja sillä tarkoitetaan tällaista sanoja kuin tutkii, uskaltaa, luottaa, oivaltaa ja soveltaa. Ja tutkii tarkoittaa sitä, että itse aktiivisesti etsii ja pyrkii löytämään niitä resursseja tai harrastuspaikkoja tai toiminnan toteuttajia. Sitten uskaltaa on se, että uskaltaa tarttua toimeen, uskaltaa soittaa sinne, että hei, et voinko tulla, onko tämä minulle suunnattu, miten voin tulla mukaan tai laittaa viestiä. Ja sitten L on niin kuin luottaa ja tosiaan, ja sillä tarkoitetaan sitä, että luottaa ihmisiin ja siihen, että vaikka ne ei nyt osaisi ottaa sua just silleen, kun sä haluat tai tarvitsis ottaa huomioon, niin luottaa kuitenkin ihmisiin, että kaikki kuitenkin yrittää useimmiten tehdä parhaansa, ja kun luotat häneen, niin hän voi luottaa sinuun, ja sitten se on sellaista molemmin suuntaista. Ja sitten toi oivaltaa, niin tullaan taas takaisin siihen kokeilevaan kulttuuriin, että oivaltaa niitä onnistumisia. Jos ekalla kerralla ei onnistu, niin sitten luottaa siihen, että no seuraavalla kerralla nyt tietää, että miten tämän voi tehdä sitten paremmin seuraavalla kerralla.
sitten lopuksi toi S soveltaa, niin sitten lopussa osaat soveltaa toimintaa omien tarpeiden mukaan sitten yhdessä ja ohjaajien kanssa tai toimijoiden kanssa, mutta sitten myös yksin. Tämmöinen. Joo, eli nämä on hyviä tämmöisiä, mitkä toimii ihan, toteutetaan toimintaa oikeastaan ihan kenelle vaan, niin mun mielestä toi kova ja tulos niin toimii kyllä mihin vaan toiminnan järjestämiseen. We can go to next slide, Mark. Thanks. Yes, mennään materiaaleihin, eli minkälaisia tyyppisiä materiaaleja meillä on käytettävissä. Joudutaan pysyä silleen suht pinnalla tässä, ettei hirveästi selaile noita tässä, mutta saatte materiaalit jälkikäteen, niin sieltä voi tutustua, tai sitten ihan googlettamalla Suomen ladun soveltavan materiaaleen. Ja näissä pitäisi olla hyperlinkit, että toimii. No ensinnäkin meillä on harrastajille suunnattua soveltavaa materiaalia. Toki meillä on siis, olet sitten vammaton tai vammainen, niin on tämmöistä niin kuin materiaalia eri lajeihin, on tämmöisiä tietoiskuja eri lajeista, että 5 hiihtovinkkiä tai vinkit sienimetsälle tai muuta tämmöistä. Eli kannattaa seurata meitä somessa tai sitten ihan verkkosivuilla, tai sitten jos liittyy jäseneksi, niin saa Latu ja Polku -lehden, joka tulee 4 kertaa vuodessa. Ja se on Suomen laajan levikkeisin ulkoilulehti. Mutta joo, eli harrastajille löytyy soveltava materiaalia, ja sieltä löytyy tuon tuloksen lisäksi, niin siellä on niin kuin linkattu, että mistä löytyy esteettömiä majoitteita, tai olosuhteita, mistä löytyy liikunnallisia apuvälineitä ulkoiluun tai mitä vaan tämmöisiä. Löytyy linkkejä artikkeleihin. Sitten löytyy materiaaleja ohjaajalle, eli jos olet nimenomaan ohjaaja, eli ollaan tuotettu semmoisia lyhyitä vapaaehtoisille ohjaajille suunnattuja materiaaleja, joissa aiheena on muun muassa selkeämpi ja soveltava ohjaaminen. Eli siinä niin kuin kerrotaan, että miten monikanavaisella, ymmärrettävällä ohjaamisella voit palvella laajempaa yleisöä. Ja se pätee ihan siihen, että oletko vaikka näkövammainen niin kuin minä tai et ymmärrä kieltä, niin kaikki hyötyy siitä. Näin niin kuin esimerkkinä. Ja sitten on erikseen vielä tapahtumanjärjestäjille. Me tehtiin Yhteiset polut-hankkeessa pari vuotta sitten tämmöinen opas soveltavien ulkoilutapahtumien järjestäjille, jossa on sitten niin kuin pala palalta kerrottu, että miten kannattaa huomioida tämmöiset niin kuin toimintarajoitteiset tai muut vähemmistöt järjestäessä tapahtumaa. Löytyy muun muassa sieltä, ja siellä on myös tuon kova muistisäännön mukaan sitten avattu niin kuin laajemmin noita. Ja sitten meillä on myös englanniksi on esimerkiksi jokaisen oikeuksista on semmoisia A4. Sitten meillä tulee myös Hämärähommat-kampanjatapahtuma, niin siellä on tämmöisiä toimintapolkutauluja, niin niitä on nyt suomeksi, ruotsiksi, englanniksi. On tehty tapahtumajärjestäjien käyttöön. Ja sitten sen lisäksi meillä on myös kuvakommunikaatiomateriaalia kaikkiin vuoden aikoihin. Ja ne on suunnattu pääosin lapsille ja perheille, mutta niin ne kuvataulut on semmoisia, että siellä on perussanasto esimerkiksi syksyiseen retkeen, eli jos ei ymmärrä kieltä tai muuten ei on ymmärryksen kanssa vaikeuksia, niin siinä on kuvia, missä lukee, ja on sitten tämmöinen vaikka vesipullon tai nuotion kuva, niin sä voit tukea sitä sun puhetta ja ohjaamista niiden avulla. Yes, we can go to next slide, Mark. Ja lyhyesti vielä, että me koulutetaan ohjaajia ja muita toimijoita paljon. Meillä on eri lajeihin koulutuksia. Ei ole kovin kalliita, jos tulee täysin ulkopuolelta, mutta sitten jäsenyhdistykset, jäsenyhdistyksillä on sitten kiintiöpaikkoja ilmaiseksi
meidän koulutuksiin. Eli esimerkiksi Vantaan ladulla ja polulla, niin he saa lähettää vaikka pari henkilöä koulutettavaksi vaikka nyt lumikenkäilyyn tai mihin vaan. Mutta tänä syksynä me pilotoidaan ensimmäistä kertaa soveltavan ulkoilun koulutuksia, joissa on vielä paikkoja jäljellä, mutta ei ole enää paljon, joten suosittelen tutustumaan koulutuksiin. Ja tuossa 7.9. on Helsingissä koulutus tuossa Olympiastadionilla. Sinne on vielä 2 paikkaa jäljellä, ainakin tänään oli. Ja sitten niitä koulutuksia on Mikkelissä, Lahdessa ja Limingassa. Eli tervetuloa, ja sieltä tulee kyllä materiaaleja vielä lisää sitten jaettavaksi sen koulutuksen myötä tulee semmoista ihan videomateriaaliakin kaikille jaettavaksi. Jep, ja tässä on ollut muutamia kuvia näissä slideissa. Ja viime viikolla esimerkiksi tässä taitaa olla sellainen kuva, mikä on meiltä tuolta viime viikon kuvauksista, missä minä olen ohjaajana esittelen trangia ja siinä on toimintarajoitteisia ja siellä on jalkaproteesia, on näkövammasta henkilöä kuvassa. Eli palatakseni tuohon viestintään, niin me otettiin viime viikolla tämmöisiä inklusiivisia kuvia. Meillä oli maahanmuuttajataustaista naista ja oli eri vammatyyppejä ja sitten oli ihan vammattomiakin. Eli silleen, että ei olla kaikki erikseen, vaan harrastetaan yhdessä. Joo, ja se mennään vielä viimeiseksi tai lopuksi tapahtumiin. We can go to next slide, Mar. Thanks. Tässä nyt lähimmät tapahtumat, eli kaikki tämmöiset isommat tapahtumat, kampanjatapahtumat, niin ne on päällisin puolin kaikki maksuttomia. Mainitakseni nyt on tulossa Metsähotelli Kuusijärvelle ja sitten sen lisäksi myös näitä Nuku yö ulkona -tapahtumia järjestää paikallisyhdistykset, vähän semmoisia pienempiä. Mutta tuo Metsähotelli, niin vaikka et menisi yöpymään, niin tervetuloa tutustumaan tapahtumaan. Siellä on ilmaiseksi, mutta myöskin muutamia toimintoja maksullisia. Niin siellä on paljon kaikkia ulkoiluaktiviteetteja, mitä voi mennä harrastamaan. Ja siellä on myös soveltavaa ulkoilua. Ja sitten tuossa marraskuussa tulee Hämärä hommat -kampanja, niin siellä on koko perheen toimintaa. Yes, ja we can go to next slide, Mar. Tässä on kiitokset ja kysymykset, lähinnä kiitokset mun puolesta kuuntelijoille ja järjestäjille, ja tässä on myös mun yhteystiedot ja sitten on kuva tuolta Nuuksion kuvauksista. Siinä näkyy monipuolisesti erilaista osallistujaa. Kiitos, ja nyt on sitten tila vapaa kysymyksille. Kiitos Miika ja kiitos, että kerroit noin laajasti kaikesta, mitä Suomen ladulla on, ja tosi mielenkiintoista kuulla. Ja nyt tosiaan, niin kuin Miika tuossa jo sanoi, nyt voi kysyä kysymyksiä. Täällä olikin yksi kysymys, kun täällä oli 2 kysymystä. Eli miten ulkoilu edistää osallistujien välistä yhteistyötä ja yhteisöllisyyttä? Osallistujien yhteisöllisyyttä. No, ulkoilua käytetään ryhmäyttämisessä hyvinkin usein ja sitä käytetään laajaltikin, mutta mä sanoisin, että se luontoympäristönä tekee jo pelkästään sen, joudutaan tekemään vähän ryhmänä töitä liikkumisessa useimmiten, mutta ehkä parhaita asioita on se, että laitetaan vaikka retkellä ruokaa, eli joku tekee jonkin asian, ollaan vaikka tulistelemassa, eli ollaan taukotulen äärellä, jaetaan eväitä, tehdään eväitä yhdessä, niin se niin kuin luonto vie sellaista ylimääräistä hälinää pois. Pelkästään kun kävelet metsään, niin sä oot ehkä enemmän joka tapauksessa läsnä, mutta jos ihmiset laitetaan vaan hälisevään tai sisätilaan ja sanotaan, että ryhmäytykää, osallistukaa keskenään, niin se on paljon tylsempi tai tämmöinen niin kuin virikkeetön, ja mä sanoisin, että luonto rauhoittaa myös ihmisiä ja saa paremmin olemaan läsnä, näin niin kuin lyhykäisyydessä.
Kiitos. Sitten täällä on, että Miikalle, voivatko Suomenladun tapahtumiin osallistua vain sen jäsenet? Hyvä kysymys ja vastaus on, että joo ja ei. Totta kai on semmoisia tapahtumia, mihin kutsutaan, vaikka niin kuin mä kuulun Vantaan Latuun ja Polkuun, niin sitten heidän tapahtumistaan ilmoitetaan tietenkin jäsenille pääosin ja joihinkin tapahtumiin on tällainen, että ilmoittaudutaan, että johonkin toimintaan ei välttämättä mahu enempää kuin vaikka 10, niin sitten se tulee päällisin puolin jäsenille, mutta esimerkiksi tämmöiset vaikka perheiden iltapalaretkiin, niin ei siellä kysytä, että ootko nyt jäsen vai et. Metsähotelli Kuusijärvellä ei maksa mitään, ei maksa edes yöpyä. Totta kai siellä ruoka maksaa, jos menet savusaunaan, se maksaa. Tai koko perheen hämärähommat-kampanja marraskuussa, se on maksutonta. Eli tosi paljon se on sitä maksutonta toimintaa, ja se perustuu useimmiten siihen, että meidän ohjaajat ja toimijat on vapaaehtoisia, ja toiminta toteutetaan päällisin puolin aina ulkotiloissa, johon ei mene tällaisia tilamaksuja. Niin se perustuu siihen, eli me ollaan vapaaehtoisjärjestöjä. Jotkut hiihtokoulut saattaa maksaa, jos siihen on jouduttu palkkaa ammattitaitoinen hiihdon opettaja, mutta nekin on aika kohtuuhintaisia. Sitten toki paloheinän palvelut, vuokrauspalvelut maksaa, ja toki jäsenyhdistyksillä on myös retkeilyvarusteita, mitä te voitte vuokrata, mutta se on hyvin edullista, että jos sä vuokraat puolijoukkueteltaa ja se maksaa 20 € viikko, niin se on tosi halpa. Eli tavallaan voittoa tavoittelematonta toimintaa. Aivan, kiitos. Sitten mulla on sellainen kysymys, että mistä näitä löytää? Oliko teillä sosiaalista mediaa laitatte näistä tapahtumista ja muualta, että sieltä voi käydä teitä seuraamassa? Kyllä. Eli Suomenlatu Instagramissa, Facebookissa, ja sitten meillä on myös erikseen vielä kummassakin Suomenlatu lastentoiminta. Sinne tulee niin kuin lapset- ja perhetoimintaa enemmän. Mutta Suomenlatu kaikissa kanavissa, sieltä pysyy kärryllä näistä eri ulkoilumuodoista, ja sitten saa myös ulkoiluvinkkejä. Niin. Ja ajankohtaisia kauteen sopivia. Aivan, eli sinne vaan sitten seurantaan myös Suomenlatu. Kiitos sulle Miika kovasti, että tulit tänne, ja varmaan vielä jos tulee kysymyksiä, niin jos pystyt siinä chatissa hetken pyörimään ja vastaile sinne, jos sinne joku laittaa vielä. Jes, kiitoksia. Laittakaa viestiä jälkikäteen, ja jos haluaa tietää materiaalista tai muuta tai muuten kysyä yhteistyöstä. Kiitos. Kiitos. Mennään eteenpäin. Täällä on tulossa siis seuraavaksi me kuullaan täältä Monaliikun study case, eli tämmöistä tapaustutkimusta, siitä haastattelu, jonka tekee tosiaan Julia Laakso, ja täällä haastatellaan meidän Aishat Yusufia. Olkaa hyvä Aishat ja Julia. Hei taas. Jos me mennään suoraan asiaan ilman muita höpinöitä, niin haluatko Aishat kertoa, kuka olet ja mitä teet? No niin, moi kaikille. Mun nimi on Aishat Yusuf. Mä olen Monaliikun vastaava liikunnan ohjaajana. Ja mä olin Espanjassa, Zaragozassa. Siellä se oli Out for In-projekti. Ja tuo lupakin se oli tosi kiva. Ja myös mä saan enemmän tutkimusta. Se oli kiva ja hieno tuntu. Joo, sä oot maahanmuuttajan naisten kanssa paljonkin tehnyt työtä liikunnanohjaajana, niin mitä sä ajattelet, että mitä on ulkoilun hyödyt maahanmuuttaja naisten hyvinvoinnin kannalta? Joo, mun mielestä kun mä tiedän, niin esimerkiksi Monaliikussa meillä on paljon liikuntaa eri paikkaa, mutta se on aina sisäpuoli. Mutta mä luulen, että se on tosi kiva juttu, että se on, ja myös on paljon niin kuin esimerkiksi benefitti, kun maahanmuuttaja ja pakolaiset tee ulkopuoli liikuntaa, koska se on aina se eri juttu, ja mun mielestä mä luulen, että se on niin todella kiva juttu. Esimerkiksi kun me teemme liikuntaa ulkopuoli, kun on hyvä ilmapiiri, aurinkopaista, hengitys niin tuoretta, ja ulkopuolisi on eri
liikuntajuttu siellä. Esimerkiksi Suomessa meillä on paljon ulkopuoliliikuntapuistoa. Siellä on paljon eri koneista ja siellä me voi oppia niin uusi juttu, koska siellä tulee tavata eri ihmisiä, joku niin tulee eri paikkaa, mutta tuntuu niin hyvältä, koska se on ulkopuoli ja aina se tuntuu erikoista, kun on sisäpuoli. Kyllä. Mitä haasteita voi olla ulkoilun järjestämisessä maahanmuuttajanaisille? Jos se riippuu ja mun mielestä mä luulen, mikä on iso ero ja mikä on iso ongelma aina esimerkiksi on kulttuurijuttu, koska me pitää tiedä, että niin monenlaisilla naisilla joku tulee niin maahanmuuttaja ja pakolaiset, se tulee niin eri paikkoja ja aina kun oli muslimijuttu esimerkiksi, kun me olemme niin ulkopuoli tekee liikuntaa, koska ulkopuoli se aina eri ihmiset joku tulee tekee liikuntaa siellä, mutta jos on siellä on paljon mies, joku tekee liikuntaa siellä, niin tuntuu, että siellä ei ole niin kuin oman paikan, koska ne haluaa, niin kuin sanoin, niin kuin Englanti sanoo, niin kuin safe space. Niin kuin ne haluaa tuntua niin kuin hyvältä ja ne haluaa vain naisille juttu. Mutta jos siellä joskus, jos se riippuu myös, voi olla niin kuin joku niin kuin trauma, että oma kotimaa joku tapahtuu, niin kuin, kun ne tee liikuntaa ulkopuoli, eikä voi olla niin kuin, kun ne juoksi tai tee jotain, niin kuin joku mies tuli niin potku esimerkiksi, se riippuu maa, mutta ne haluaa aina kun ne menee ulkopuoli, mikä tärkeää ei ole, että ne haluaa miettiä, että on tuolla niin mun paikka ja pitää olla niin turva mukana, mutta se mä luulen, se on niin mun mielestä, mikä on ero, että niin monen maahanmuuttajanaisille ne tuntuu niin hyvältä, kun ne ovat niin ulkopuoli tekee liikuntaa juttu. Joo. No, miten sä ajattelet, että millä tavalla liikunta ja ulkoilu on osallistavaa eri kulttuuritaustoista tuleville naisille? Miten voidaan varmistaa, että on turvallista? Mun mielestä se on aina kiva, että ohjaaja esimerkiksi antaa niin respekti kaikille ja pitää ensin puhua naisille tai maahanmuuttajille, että tämä, missä me ollaan tällä hetkellä, on tosi turva ja usko, mitä mä kerron teille. Ja myös, koska aina kun ne tulee tekemään liikuntaa, niin haluaa tuntua niin kaikki inclusion, niin haluaa tulla mukana, että siellä, jos mä tulin Nigeriasta tai joku tuli niin Irakia tai Afganistan, kun mä haluan tehdä niin joku liikunta, mä haluan tuntua, että mä olen mä en mieti, mikä on huono juttu, koska mä haluan olla täällä, tehdä liikunta ja myös mä haluan pitää niin hauskaa. Mutta kulttuurijuttu, mikä on iso ero, mun mielestä, jos ne tuntuu hyvältä ja ne luulee, että mitä ne olla tällä hetkellä tehdä liikunta, on turvapaikka. Ja silloin ne tuntuu, että nyt tällä hetkellä me olemme ihan sama ja ne tuntuu niin kuin hyvältä sisältä. Uskotko, että ulkoilu voi edistää maahanmuuttajanaisten kotoutumista? Joo, uskon todella. Mä sanoin ennen tällä hetkellä, kun mä olin Zaragoza:ssa, siellä minäkin itseni mä opin uusi juttu. Miksi? Koska Monaliukossa meillä liikunta-aika ja paikka on uudessa sisällä. Niin tiedä, okei, nyt tällä hetkellä on meidän aika. Mies sisä tuli sisällä tai joku muu, koska pakko piti olla niin kuin vain naisille tai tutorille. Niin sen takia ne ei mieti eri juttu tai huono juttu. Mutta kun mä olin Zaragoza:ssa, kun me tee eri asiaa, siellä on paljon ihmiset, ne ovat tosi kiva ihmiset ja eri maahan, eri kulttuuri, eri mieti, eri kokemusta ja eri ideoita. Mutta mikä tärkeää siellä, että esimerkiksi kun me kävelee joku paikka, mikä on se lailla vaan niin kuin metsäalueella ja siellä on eri puuhu, eri hukat ja myös joku erilaisia kivit.
Ja kaikki on, niin kuin, meillä on niin kuin eri ryhmiä, mutta sen jälkeen me menemme uudestaan ja kaikki kertoo kulttuuri, oma koti. Mä sanon itseni, esimerkiksi Nigeriassa meillä on mikä ikinä puu, joku nautaa niin kuin pinkkivärisiä, koska yleensä se aina nautaa niin kuin viirevärisiä tai musta tai ruotsi, mutta en ikinä nähnyt oma kotiin, että puu kasvaa niin iso ja se nautaa pinkkivärit. Siitä mä kysyn, miksi niin moni Euroopan maahan, mä huomasin aina kun on kesällä, siellä se puu kasvanut ja nautaa niin kuin, tosi niin kuin, kauniita, mutta värit on pinkki. Miksi meillä ei ole oma kulttuuri? Sanoin, okei, se riippuu, koska joskus kun menee eri paikkaan tai eri maahan, silloin mä opin, että aina kiva, jos me mennään metsällä tai joku paikka. Te liikunta ulkopuolella. Mä tuntun niin kuin erikoista, koska se on tosi kiva juttu. Koska siellä, kun Suomessa aina kun mä teen liikunta meidän monaliikussa osallistujille, se aina sisällä. Sitten mä sanon, okei, nyt tämä ulkopuolinen liikunta on tosi hyvä. Enemmän kuin joskus sisällä. Mutta mä tiedän joskus, kun 100 lunta Suomessa, on pakko olla sisällä tee liikunta, koska tuli niin kuin kulma. Mutta uudessa mun mielestä se on tosi kiva feeling ja kiva kokemus, että se mun mielestä niin liikunnan ohjaaja, se aina kiva, kun joku hopi uusi juttu, palata ja antaa toinen toisille ihmisille, käyttää, että tämä on kiva juttu, kokeileva, jos tuntuu hyvältä, me jatketaan niin eteenpäin, mutta se oli kiva juttu ja mun mielestä se on aina kiva, että me antaa maahanmuuttajille ja pakolaisille, että se on aina kiva, että mennä ulkopuolelle, tuntuu toinen toisille ihmiset, sanoo oma kulttuuri, oma ruoka ja oma tarina joskus, että me pitää miettiä, pitää antaa toinen toiselle motivoituja, mutta mä luulen, että on niin todella tärkeää, että liikunta on tosi hyvä juttu ja hyvä tuntu aina. Joo. Mistä sä pidit eniten tässä työkalupakissa? Se on vaikea kysymys, koska siellä oikeasti mä pidin niin kuin kaikki, mikä projekti sisällä, se on tosi kiva juttu ja mä sanoin, että mä opin niin kuin enemmän uusi juttu, mutta mikä on niin vaan tärkeä mulle, että siellä mä en tuntu, että mä olen maahanmuuttaja, koska siis siellä on kaikki joku tuli projekti Art for In Saragossassa. Meillä on joku niin oppi meillä, mitä pitää tehdä, jos tekee ulkopuoli liikunta. Mutta yleensä kaikki antaa toinen toiselle respektiä. Ja esimerkiksi kun mun kollega ei tee joku niin hyvin tai väärin, ne antaa hyvä palauttaa ja motivoida ja kerro hänelle, että jos teet noin, pitää tehdä toi on parempi kuin mitä sä luuli on hyvä, koska ihmiset aina, se on aina kiva, että me opi uusi juttu joka päivä, joka aika. Mutta mä tukan niin enemmän, että kaikki ihmiset tuntuu hyvältä. Joo, kiitos. Ehkä sellainen lisätieto vielä tähän työkalupakkiin ja Aishatin puheisiin liittyen, niin on se, että tämän työkalupakin aktiviteetit tosiaan testattiin pari kuukautta sitten tuolla Espanjan Zaragozassa, eli nämä on kaiken lisäksi vielä testattuja aktiviteetteja. Mutta sitten me voitaisiin mennä kysymyksiin, jos me saadaan niitä näkyville. Jos jollakin jotain on, niin voi kirjoitella. Mitkä ovat suurimmat haasteet maahanmuuttajanaisten integroinnissa urheilun kautta? Mikä on suurin haaste? Helppo kysymys. What is the biggest challenge when integrating migrant women? Suomessa tai niin kuin, jos on Suomessa, mun mielestä mä voin sanoa niin kuin Suomessa, kun mä asun Suomeen ja mä tiedän enemmän Suomen juttu kuin joku maa, mitä mä olin matkannut. Mutta mä luulen, oma mietti, mä luulen, se on vain 2 juttua, mikä on niin vaan vaikea. Tai niin vaikea, että maahanmuuttaja ja pakolaisia teille liikunta. Ensimmäinen on
kieliasia, koska niin moni, minäkin joskus mä aina kysyn mun kollega auta minua, koska suomen kieli ei ikinä riitä maahanmuuttajia, mutta jos joku syntyy lapsi täällä Suomessa, se on eri juttu, kun se menee päiväkotiin, kouluun ja ne oppii niin nopeasti. Mutta kun joku tulee Suomessa, niin kuin aikuinen, se aina vaikea, että aina jotain puutuu. Mutta mä aina sanon, että jos mä yritin puhua kaverin kanssa tai kollegan kanssa, jos mä ihan sanon, niin kuin, mikä on niin kuin 100% niin kuin sujuva suomi, mutta mikä idea ja mikä tärkeää, joku tiedä, mitä mä yritän selittää. Se on niin. Ja toinen juttu on kulttuuri. Suomessa urheilujuttu, kaikki on niin sama, niin kuin 50-50. Mutta aina maahanmuuttaja, joku niin kuin esimerkiksi muslim, joku tulee niin kuin oma kotimaa, jos tulee Suomeen, ne aina haluaa oma paikka. Ei poika mukana, ei mies mukana. Mutta kun ne tulee teille liikutaan, jos on sisäpuoli tai ulkopuoli, että kun ne nähdään, että siellä on mies, ne ei halua tulla mukana, koska ne ei tuntu niin kuin turvallinen, ne miettii, että tämä ei kuulu muun kulttuuriin, sen takia ne ei halua tulla mukana. Mutta onneksi, että Monaliikko on joka organisaatio joku niin kuin hauta, niin vain naisille joku haluaa tehdä liikuntaa. Sen takia, kun ne tulee Monaliikko liikunta-alueella, ne tuntuu, että täällä on heidän paikka ja ei niin kuin pelkää mikä tahansa. Mutta mun mielestä, että mikä on miksi on vaikea maahanmuuttajille tai pakolaisille naisille tehdä liikuntaa, on ensimmäinen kieli ja toinen on kulttuuri. Jos mä vastaan tämän kysymyksen oikein. Kyllä. Mun mielestä. Kyllä. Jos meillä ei ole muita kysymyksiä, hiljaiselta näyttää. Siellä on yksi, mä en näe sitä. Okei. Joo. Jos ei meille ole muuta, niin sitten me voidaan poistua ja pyytää Margareta. No niin, kiitos tästä. Niin, kiitos paljon Aishat, kiitos paljon Julia. Kiitos, siellä oli kysymyksiä. Ja täällä oli tullut siis kysymyksiä. Oliko Miika vielä paikalla täällä? Täällä oli hänelle tullut 2 kysymystä. Oletko Miika vielä siellä? Joo, oonpa. Täällä ollaan. Joo, kiva. Eli täällä on tullut ensimmäinen kysymys, että kerrotaanko Suomenladun nettisivuilla tapahtumista selkeästi, milloin ne ovat kaikille avoimia? Tuohon tehdään koko ajan enemmän töitä, että kaikissa se olisi selkeämpää, mutta kyllä vähintään kun menee klikkaamaan tapahtuman tarkemmat tiedot, niin silloin pitäisi kyllä lukea, että onko se kaikille avoin tai tarviiko jäsenyyden tai muuta. Joo, eli siis se pitäisi kyllä löytyä sieltä. Pitäisi löytyä kyllä jokaista mainoksesta. Joo. Sitten täällä oli toinen kysymys, että miten lisätä naisten turvallisuuden tunnetta luonnossa retkeillessä? Esim. Menetkö vähän alaspäin sieltä, kiitos. Esim. Teltassa yöpyessä. Tämä onkin todella hyvä kysymys. Totta kai seura. Eli mä sanon, ensimmäisen tulee mieleen se, että menee sellaisessa seurassa, missä kokee turvalliseksi ympäristön. Ja toki ehkä valitsee semmoisia turvallisia paikkoja. Voidaan toki puhua niin kuin luonnon turvallisuudesta, mutta voidaan myös puhua tavallaan, että mitä muut ihmiset voi tehdä. Niin mä sanoisin, että camping-alueet, telttailualueet on aika turvallisia, mistä lähtee liikenteeseen. Tai jos haluat vielä helpommin, niin jos itse tai joku muu tuttava asuu vaikka rivitalossa, niin aloittaa siitä, että jotkuthan meillä nukkuu yö ulkona kampanjassa vaikka parvekkeella. Eli tavallaan, että lähtee pikkuhiljaa siitä. Ja me ei todellakaan tarkoiteta sitä, että suoraan pitäisi lähteä Lapin erämaahan niin yöpymään villieläinten joukkoon, vaan että silloin kun itse tuntee turvalliseksi, niin se on hyvä. Ja sitten toki kohderyhmästä riippuen sitten niin kuin se ympäristö sitten. Kiitos. Kiitos kysymyksistä. Meillä alkaa webinaari tässä lähestyä kovasti loppuaan. Ja tosiaan
Kiitos teille kaikille, kun olette ollut. Älkää ihan vielä karatko sieltä. Tässä ollaan tänään siis kuultu tästä maahanmuuttajanaisten ja pakolaisnaisten integroitumisesta liikuntaan ja nimenomaan sinne ulkoiluun ja miten siellä pitäisi ottaa huomioon. On puhuttu tästä työkalupakista, joka tarjoaa niitä välineitä ja sitten on kuultu sieltä Suomen Ladun puolesta, että minkälaista toimintaa heillä on ja miten he on ottanut huomioon tätä moninaisuutta ja sitä, että se olisi tavallaan kaikille avointa. Ja sitten tässä oli vähän kokemuksia myös Aisatin ja Julian kautta. Ymmärsin, että meillä on Facebook-lähetys on nyt loppumassa.